Mua silleen mummot huolestuttaa. Enemmän huolestuttaa sellaiset teidän ikäiset skinheadit, joita näkee jossain Jyväskylän asema-aukiolla. Tai Tampereen keskustorilla. Tai Helsingin rautatieaseman läheisyydessä lauantaisin pesäpallomailojen kanssa. Ja niitä kun katselee, niin miettii, että minkälaisia mummoja ja pappoja meillä on 50 vuoden päästä. Voi olla, että jos soittaa liian kovaa musiikkia silloin, niin ei tule enää mitään kerrostalon taloyhtiön varoituslappua. Voi olla, että ovikello soi. Ja sen takana on pilottimummot. 2 nahkapäistä mummoa mustissa. Sauvakävelysauvalla vääntää ovea auki. Tukkapuidolla uhkaa. Eihän tulevaisuudessa poliitikotkaan uskalla mennä enää kadulle puhumaan mitään, kun ne on siellä hetken aikaa puhunut, niin paikalle saapuu sellaiset mustat rollaattorit. Tässä missä on pölykapselit ja madallettu kori. Sitten alkaa se huutelu, että lisää hiekkaa jalkakäytäville. Toisaalta kun katsoo skinheadia, niin miettii, on se positiivista myös se, että pesäpallohan on vaan Suomessa. Ei yhtään samalla tavalla pelota joku kiinalainen skinheadi pingismannakaan. Väärää rotua.